Tänään mä kuvaan eka tämmösen tallipäivä-videon. Mä en oo ennen näitä kuvannut, mutta tänään lähtee eka ja tänään mä menen äitin kanssa, mä menen tallille, niin äiti tulee vähän kuvailemaan sitten mukaan. Me lähdetään vasta joskus 4, kello on nyt 15:12. Tässä on 4 tuntia aikaa, mutta mä kuvaan yhden toisen videon tässä välissä. Tänään on luvattu 3-4 siellä tallilla päin sadetta ja ukkosta, mutta jos me mennään vasta jään jälkeen, niin äiti tulee vasta joskus 4 töistä, että sitten ne varmaan ehtii mennä ohi ennen kuin päästään sinne. Ja joo, mut katsotaan mikä tästä päivästä tulee. Tästä tulee varmaan ihan hirveä, mut joo. Ja siis mä menen tänään ratsastamaan teitä. Kello on tosiaan vasta 15:12, me päästiin 12 koulusta. Ja tänään oli muuten viimeinen koulupäivä, huomenna on sitten kevätjuhla. Mä syön nyt tässä vähän välipalaa. Otan maksamakkaraa, suolakurkkua ja maitoa. Ja tää on oikeesti ihan sika hyvää. Tää kuulostaa maailman pahoimmalta, mutta on oikeesti niin hyvää. Kannattaa oikeesti maistaa. Niin, mä tulin nyt suihkusta. Mä pesin hiukset. Ne ei enää ole kyllä yhtään märät. Sitten mä vähän suoristin niitä. Ja sit mä vähän laitoin kuulemia ja peittelin vähän voiteilla noin mun kaikkia näppylöitä, vaikka niitä ei nyt hirveästi olekaan, mut joo. Ja nyt mä päätän vaatteet, joilla mä lähden tallille, koska siis mä pidän tallilla kaikki mun ratsastuskammoja, niin kuin varmaan kaikki hevoskammeista. Viimeksi kun mä kuvasin kelloa, niin siitä on paljon yli tunti, kohta 1,5 tuntia, niin kello on nyt 15:02 ja mun äiti siis tulee vasta joskus 4 jälkeen. Mä kävin hakee kokissa, koska täällä on niin kauhean kuuma. Se oikeasti tulee kuin 24 astetta, niin tää tekee eetoa. Kello on nytten 15:59. Ja joutuin teeteen, niin me lähdetään kohta. Mun OOTD on tänään tämmönen. Eli mulla on ihan perus varrettomat sukat. Sitten mä laitoin tämmöset farkkushirtsit ja sitten tämmösen huppari teepaidan, niin mä lähden näillä sit tallille. Minnekäs me ollaan äiti menossa? Tallille. Ei kun ennen sitä. Hööksiin. Mitä tekemään? Palauttamaan 1 tavara, vaihtamaan 1 tavara ja katsomaan kenkiä. Jee. Nimenomaan. En mä tiedä, vähän hassu. Ei tää siis silleen. Pitää panna molempiin jalkoihin. Ai jaa. No ei tässä ottoista tekemään. Saanko toisenkin? Noniin. Vuokseen me ostettiin muuten sukat ja... No mä nyt katsokaa. Sitten kengät ja ketjuriimunnaro. Pose. Otatko videota? Joo. Jaha. Alokuvaneena. Kiusaaja. Se nousi.
Videot sitten sen. Saat sä hyvin tonne ylös. Joo. Se nyt hyvin. estettä. Video. Ai jaa. Löysäsit sä satulavyön? Kahdella. Nythän on hieman väsähtänyt.
juokseviakin. Kamera. Mitä te kysyit jokaisen Eerikalta? On kyllä aika possu. Kiristä vähän sitä nartsaa, ettei se mene sen suuhun. Nyt se tukko on kääntynyt tälleen hyvin. Se ei enää törrötettyisi. Se on kyllä kasvanut huomattavasti. Se oli paljon lyhyempi kuin se. Otatko se vielä siitä reunasta vähän? Mutta siitä on varmaan tullut tarkoittaa kaikki syöt. No niin, me lähdettiin nytten. No, olikas kiva? Oli. Tallilla on aina kivaa. Ja joo.